Moikka kaikki! Nyt pelataan tänään RP:tä. Ja mä nyt venaan, että tänne tulee muita. Oho, kuka toi on? Työ mun seuraaja. Se varmaan haluu jonkun yhteiskuvan tyyliin. No? Moi! Joo, tää haluu yhteiskuvan. Jos tuutte tänne, niin mä oon niin kiitollinen. Tää on tosi kiva seuraaja. Okei, no niin, nyt otetaan yhteiskuvia ja sit mä julkaisen tän videon vielä tuolta mun shorts-videoa. Mä en uskonut, että seuraaja tulee pyytää multa kuvaa. Okei, nyt me otetaan varmaan tää yhteiskuva. Ja te voitte tulla aina pyytää yhteiskuvaa ja pelaamaan ja joo. Ja sitten mä oon tekemässä kohta pitempää videoa, niin te voitte tulla sinne mun kanssa pelaamaan. Ja no, se tapahtuu täällä Brookhavenissa. Joo, eli siis Poliisi ja Rosvo on se videon nimi, niin kannattaa tulla pelaamaan. Siis mä oon ainakin yksi poliisi. No niin, nyt mä etin jonkun posen ja sitten me otetaan se kuva. Yritetään etsiä toi sama pose ja se on Visi Glamour. Joo, siis mun pikkuveli tuli äsken häiritsee, mut joo, jatketaan nyt tätä jäppäämistä. Tässä varmaan kestää hetki ottaa tää kuva, koska puhelimella ei ole mikään helpoin ottaa kuvaa. Nyt tässä kestää vähän aikaa. Mä oon super onnellinen, jos te tilaatte ja tulisitte mun kanssa pelaamaan, koska tää olisi oikeesti tosi kivaa, jos te tulisitte mun kanssa. Ja nyt tässä vähän vielä kestää, mutta kyllä me kohta päästään peliin. Okei, se vissiin lähtee ihan just. Okei, mä teen sittenkin sen RP:n, jos se siis ei lähe, mutta toivotaan, että se ei lähe. Okei, joo, se on vissiin lähtemässä. Se varmaan pitää lopettaa, koska se niinku teki, eikö se niinku pelannut, mä näin kun se pelasi jo aikaisemmin, mutta mä en viittinyt joinaa siihen, koska ei niinku, no ei, mulla ei ollut aikaa, koska mulla oli kaveri, mut joo. Mut joo, se on vissiin lähtemässä ja se lähti ja joku toinen tuli tähän, mut sekin lähti, mut joo. Kiitos kun katsoit videon ja tervetuloa siis pelaamaan, koska se olisi oikeasti tosi kivaa, jos se tulisitte pelaamaan. Mut joo, moikka! Ja muistakaa tilata kanava.